Eiköhän mä puhun kovemmin. Vasen K, älä. 451. Kuuletko nyt paremmin? Joo. Oikee K, älä. 300. Eli K. Ja älä. Ne vaan. Jaha, jes. Vasen K, hämää. 101. Siitä kääntyy. Oikee plus pitkä. Kirjaa lopussa yli. 121. Vasen nopea risteys 3. Vasen eri yli 5. Oikee M, älä. 120. Oikee loiva 6. Vasen M, 3. Oikee eri älä, 8. Vasen eri kirraa, 2. Oikean pitkä. Oikean pitkä, 3. Vasen K, älä. 120. Oikee loiva yli 6. Vasen plus yli 241. Oikee M, älä. 2. Vasen plus 5. Oikee tosi hidas risteys, älä. 4. Oikee täys yli 150. Vasen täys 180. Oikee täys yli 4. Vasen täys 161. Jarru oikee plus älä sumppuun 3. Oikee hidas risteys 2. Vasen nopea älä 420. Tolppa 140. Oikee K, älä. Ja vasen M, älä. 201. Eli K ja M. Oikee loiva 4. Vasen M, älä. 3. Oikee täys 6. Oikee eri yli 100. Vasen tosi hidas risteys 100. Pienelle. Hyvä. Oikee eri 3. Vasen plus 7. Vasen plus 100. Oikee loiva pitkä 5. Lyhyt vasen täys 2. Oikee loiva 2. Vasen eri yli 260. Sieltä vasen eri. Huomio. Vasen tosi hidas 5. Sieltä. Vasen tosi hidas. Oikee loiva 7. Oikee K. Eli oikee K1. Vasen K 6. Vasen M 1. Oikee nopea pitkä 2. Oikee nopea pitkä. Vasen eri älä 5. Vasen takaristeys älä 1. Oikee täys 100. Oikee eri älä 5. Vasen eri 201.
8. Katon vähän nyt kun on sun. Siitä vasella väli 8. Vasen plus yli 5. Oikein täys 6. Oikein eri älä 120. Vasen plus älä aukee 100. Oikein M 5. Oikein M. Oikein loiva 2 osaa 240. Ollaan tarkkoihin paikkoihin. Oikein K-risteys älä 2. Sieltä oikein K-risteys älä. Oikein levä 3. Huomio vasen nopea hämää älä 160. Siitä. Oikein eri älä 100. Oikein levä 2. Nyppy 1. Vasen M hämää 200. Sinne vaan. Oikein hidas pitkä älä 4. Siitä. Hidas pitkä. Vasen eri pirun pitkä. Lopussa yli 5. Vasen eri 2. Oikein loiva. Jatkuu. Eli tästä vasen eri. Oikein loiva jatkuu oikein M yli kirra ja hämää. 3. Vasen plus 6. Oikein plus pitkä 3. Vasen eri yli 101. Oikein loiva. Lopussa yli 6. Oikein M2. Vasen nopee sieltä. Oikein M2 ja vasen nopee 4. Kääntää vaan. Oikein täys 5. Maali 300. 756. Oikein plus yli 180. Vasen plus yli 3. Oikein eri pitkä älä 3. Vasen plus yli 8. Oikein M pitkä älä 100. Vasen eri yli 2. Oikein plus 6. Vasen täys 151. Lyhyt oikein loiva yli 3. Vasen eri älä 5. Oikein täys 8. Vasen nopea risteys älä 201. Oikein loiva 280. Vasen täys 5. Vasen plus ja oikein loiva. Ja vasen täys ja oikein loiva älä 5. Vasen plus älä 120. Huomio. Vasen eri kirraa K sumppuun hämää 2. Oikein M älä 2. Vasen plus yli 4. Oikein eri älä 8. Vasen takaristeys älä 8. Oikein M 3. Vasen eri 4. Oikein levä 3. Oikein plus älä 2. Vasen K. Hämää ja älä 140. Oikein M älä 5. Vasen loiva 200. Vasen plus älä 200. Oikein täys 100.
Hyppy 120. Oikee M, älä 9. Oikee M, älä 9. Nyppy 3 assulle. Oikee nopea risteys, älä liukas. 3. No, ei ollut liukas. Vasen ja oikee loiva yli 5. Oikee täys 2. Vasen M pitkä, älä. Lopussa yli. 4. Oikee loiva 200. Vasen loiva 2. Oikee plus, älä. 120. Mene vaan. Vasen täys 200. Oikee M yli, älä. 5. Vasen plus 100. Oikee loiva 6. Vasen täys 100. Oikee täys 100. Oikee plus pitkä 6. Plus pitkä. Vasen eri, älä. 100. Vasen plus 100. Oikee täys 101. Vasen nopea risteys, älä. 6. No. Oikee loiva pitkä 6. Vasen loiva 4. Oikee täys 5. Vasen täys 100. Vasen M, älä. 6. Siitä. Oikee M, älä. 100. Vasen plus 181. Nyppy 2. Vasen nopea, älä. 4. Eli nopea sieltä. Vasen loiva 4. Vasen täys 8. Oikee plus pitkä 7. Vasen eri, älä. 3. Sieltä. Oikee plus 3. Vasen plus 100. Oikee loiva 4. Vasen K. Ja oikee täys 6. Vasen plus 3. Oikee M pirun pitkä 4. Oikee loiva yli 3. Vasen eri 7. Nyppy täys 100. Oikee loiva yli 6. Vasen eri, älä. Lopussa yli 6. Vasen täys. Ja oikee täys 6. Nyppy 2. Vasen M. Siitä. 8. Oikee plus yli 8. Oikee loiva pitkä. Kirraa vähän. 3. Vasen loiva 5. Oikee plus 8. Vasen täys 160. Vasen plus 100. Vasen taka risteys 3. Hyvä. Vasen täys 3. Oikee loiva 5. Oikee nopea 2. Vasen K 3. Oikee loiva pitkä 120. Oikee loiva 3. Vasen nopea, älä hämää 7. Siitä. Oikee M, älä kirraa yli 5. Oikee plus 4. Vasen plus 4. Vasen plus. Ja oikee loiva yli 2. Vasen M pitkä, älä. Jatkuu. Huomio. Vasen eri ja oikee M yli hämää, älä. Siitä.
3. Oikein loiva yli älä sumppuun. 2. Oikein plus pitkä älä 4. Vasen M kirraa 4. Eli vasen M kirraa 4. Oikein eri älä 2. Oikein nopea risteys assulle 5. Maali vasen täys. Mene vetä. 803. Oikein hidas älä 100. Hyvä oloinen pito ainakin. Vasen K 400. Oikein nopea älä 150. Vasen eri aukee 6. Oikein loiva 120. Vasen täys 100. Vasen plus yli. Jatkuu vasen loiva yli 5. Oikein täys ja vasen loiva yli 150. Oikein täys 160. Vasen K älä kirraa yli 200. Hyvä. Oikein loiva yli 7. Oikein M pitkä. Alussa älä. Eli M pitkä. 120. Vasen nopea älä. 1000. Mene vaan. Alkaa peillä loppuu alle. Ei enää olla pidemmalla. Oikein M 300. Vasen loiva yli 130. Vasen eri yli 600. Hyvä. Oikein eri 300. Vasen nopea risteys 5. Siitä. Oikein eri 2. Oikein plus risteys 120. Vasen nopea risteys 2. Oikein nopea risteys älä. Seuraavaa. Oikein plus 8. Vähän pehmettä on paikka. Vasen loiva 100. Oikein eri pitkä 5. Nyt pitäisi 140. Vasen eri 150. Oikean pitkä yli hämää 300. Siitä kääntyy. Oikein M yli hämää 120.
eri Ahne 250. Vasen plus 5. Oikea laiva 180. Oikea täys 5. Nyppy täys 100. Oikea plus 5. Oikea K pitkä 120. Sieltä K pitkä. Hyvä. Vasen plus 350. Oikee hidas risteys 8. Eli tuolta aidan luota. Vasen eri 120. Oikee loiva 2, vasen hidas risteys 3. Vasen loiva pitkä lopussa yli 7. Oikee plus pitkä 6. Vasen täys 151. Nyppy täys 301. Vasen eri 150. Vasen täys 5, oikea eri pitkä 100. Vasen eri 180. Vasen loiva 2, oikea ja vasen takaa risteys älä. Sieltä risteys 6. Oikea plus 6. Vasen loiva 120. Vasen nopee. Hämää, älä. 6. Siitä kääntyy. Oikea ämpirun pitkä 5. Vasen eri 3. Oikea eri 2. Vasen täys 100. Vasen loiva 100. Vasen plus 6. Oikea plus 201. Vasen loiva 2. Oikea plus älä 161. Oikea loiva 4. Vasen loiva 3. Vasen eri pirun pitkä 3. Eli sieltä kääntyy. Oikea loiva älä 6. Oikea eri 6. Siitä. Oikea plus älä 8. Oikea loiva älä 5. Oikea M älä 3. Vasen eri pitkä ja oikea hidas risteys älä. Eri pitkä ja oikea hidas risteys. Hyvä. 320. Huomio. Vasen tosi hidas älä. 2. Ja ota pois. Joo. Ja tosi hidas. Oikee plus. Jatkuu oikein nopea älä. 8. Vasen nopea älä. 4. Oikein nopea älä maali. 300. Älä. No. Hyvä. Oikein täys 150. Vasen plus
105. Oikea eri 201. Oikea plus älä ja vasen eri älä ja oikea hidas risteys älä. 100. Oikea loiva 6. Vasen plus 6. Lyhyt oikea eri 4. Vasen täys 100. Vasen loiva 6. Oikea plus 150. Vasen loiva 5. Ja vasen loiva 5. Huomio, vasen nopee. Hämää. Älä. 250. Vielä sieltä kääntyy. Oikea K, pirun pitkä 2. Lyhyt vasen K, 5. Vasen eri älä 3. Oikea plus ja vasen hidas risteys älä. Sieltä. 250. Vasen loiva pitkä lopussa yli 400. Oikea plus, kirraa vähän, lopussa älä, 3. Vasen loiva, jatkuu vasen plus, 150. Oikea hidas risteys älä ja vasen tosi hidas risteys älä. 100. Oikea eri älä, kivi, 6. Oikea eri 5. Vasen loiva 4. Oikea M kirraa, 3. Siellä on kolmiot. Vasen loiva älä, 4. Vasen eri älä, 5. Vasen loiva lopussa yli 4. Oikea hidas älä. Sieltä kääntyy. Hyvä. En tiedä, olisiko lähtenyt nopeus aivan tasan kerran. Huomio. Vasen tosi hidas älä. Hämää. 3. Oikee tosi hidas älä. 701. Oikein täys 251. Oikein M ahne 6. Siitä. Mene vaan. Oikein täys 120. Oikein takaristeys Assulle. Ja vasen M. 100. Oikein plus 6. Oikein loiva 200. Vasen loiva 160. Vasen loiva 6. Oikein K-risteys älä 8. Vasen plus
170. Oikee loiva ja vasen hidas risteys, älä. 150. Oikee M3. Lyhyt vasen eri 6. Vasen K yli hämää. Aukee 2. Oikein nopea älä 3. Vasen M4. Oikee K hämää 9. Vasen +4. Oikee plus pitkä kirraa 2. Vasen K yli. Pitkä. Lopussa kirraa. 250. Oikee M kirraa, älä. 100. Vasen hidas risteys assulle. Sisältä vaan. Ja oikee loiva 321. Vasen täys 5. Oikee täys 151. Oikein nopea risteys, älä. 2. Vasen täys 121. Vasen M pitkä, älä. 3. Oikee K, älä. Ja vasen K, älä. 201. Oikee loiva 81. Oikee M pitkä, älä. 5. Vasen M pitkä, 171. Oikee hidas risteys, älä. Assulle, 141. Vasen nopea risteys, älä. 3. Oikee +4. Oikee loiva ja vasen eri yli. 3. Oikee plus ja vasen loiva 2. Oikee K pitkä yli, älä. 3. Vasen M 4. Vasen M ja oikee loiva 7. Oikee ja vasen K hämää. Ja oikee loiva ja vasen eri risteys 3. Oikee loiva 3. Vasen eri kirraa 4. Vasen +2. Oikee plus yli 3. Huomio. Vasen loiva yli 2. Oikee nopea pitkä. 131. Oikee plus yli 2. Vasen eri. Ja oikee K 3. Oikee +3. Vasen K pirun pitkä. Lopussa älä. 8. Vasen plus ja oikee loiva 2. Vasen loiva pitkä 3. Oikee plus ja vasen loiva 4. Oikee M pitkä 6. Vasen loiva. Ja huomio, oikee plus lopussa yli 2. Vasen K hämää, älä. Ja oikee plus älä. Ja vasen K älä. Ja oikein nopea älä. Maali 7.
5. Oikea plus pitkä 2. Vasen täys 6. Oikea plus älä 2. Vasen loiva 5. Oikea täys 5. Vasen loiva pitkä. Jatkuu vasen plus. 6. Oikea plus 250. Vasen eri dos 6. Sinne vaan. Oikea täys 200. Hassu 3, vasen loiva 160. Pitkä nyppy täys 100. Oikea M pitkä 280. Hyvä. Vasen eri 280. Vasen plus 120. Vasen loiva 8. Vasen hidas risteys älä 150. Hyvä. Vasen loiva 6. Oikea täys 401. Oikea tosi hidas risteys älä 400. Vasen M-risteys 300. Vasen nopee, älä, hämää, 8. Siitä. Oikea M2, vasen hidas risteys, älä. 220. Oikea K6. Oikea täys 3. Vasen eri ahdas 5. Vasen nopee 2. Eli vasen nopee. Oikea plus 3. Vasen plus 3. Oikea eri 2. Vasen hidas älä. Oikea eri vasen hidas. 4. Oikea loiva 100. Oikea eri älä 6. Oikea täys 2. Vasen plus 401. Vasen K 6. Oikea plus pitkä 2 osaa 6. Vasen K ja oikein nopea risteys 120. Vasen täys 100. Oikein nopea risteys 3. Hyvä. Vasen loiva 300. Vasen eri yli 6. Oikea täys 8. Vasen täys 121. Oikea M 8. Vasen loiva 5. Oikea plus 120.
Vasen loiva 4. Oikee plus 200. Huomio. Oikee K pitkä hämää 4. Vasen loiva pitkä 4. Oikee plus 2. Vasen täys 120. Lyhyt vasen eri 140. Nyppy oikee plus 4. Vasen täys 180. Vasen plus 4. Oikee loiva 3. Vasen täys 3. Oikee eri ja vasen M pitkä 4. Vasen loiva 3, oikee eri 2. Vasen eri sumppuun 101. Ne vaan. Vasen loiva yli 6. Oikee täys 220. Oikee plus 8. Oikee M 120. Vasen plus hyvä. Vasen plus yli 2. Oikee loiva yli 761. Ja yhtään et nosta. Vasen eri 230. Oikee loiva 4. Vasen plus yli 100. Vasen plus 160. Oikein nopea risteys 8. Oikee loiva 121. Oikee loiva 5. Vasen plus yli 180. Oikee plus aukee 8. Vasen eri 8. Oikee plus pitkä 100. Ja plus pitkä 100. Vasen M pitkä 6. Oikee eri pitkä 6. Vasen eri 3. Oikee loiva 2, vasen takaa risteys 61. Eli vasen takaa siitä. Vasen eri 1, oikee hidas älä 6. Siitä hidas. Oikee loiva ja vasen plus 2. Oikee eri 3. Vasen täys 1. 4. Oikee plus 8. Vasen K yli 4. Huomio. Vasen M2. Oikee nopea 3. M ja nopea. Vasen hidas älä 120. Oikee K älä 4. Menee. Vasen eri 8. Oikee plus 121. Oikee M4. Vasen eri yli 5. Oikee takaristeys 100. Oikee täys 201. Nyppy vasen täys 5. Oikee täys 120. Oikee plus yli 8.
2, vasen K 5. Oikea eri 6. Vasen eri pirun pitkä hämää 3. Oikea loiva yli 5. Oikea täys 2. Vasen loiva yli 4. Vasen loiva ja oikea eri 250. Mene vaan. Oikea plus älä 8. Vasen K 4. Oikea loiva pitkä. Jatkuu oikea plus pitkä. 151. Vasen loiva 200. Tullaan sinne sillan alitukseen. Vasen loiva ahdas 2. Oikea loiva 4. Vasen nopee 4. Ja vasen nopee siitä. Oikea takaristeys 5. Oikea eri älä 4. Vasen M älä. 161. Vasen plus maali 300. Yksitoista 547. Kahdeksan. Oikea plus yli 280. Vasen M yli 180. Oikea loiva 461. Vasen eri DOS 180. Vasen loiva pitkä yli 260. Oikea eri 6. Tää vähän kääntyy. Aha, siellä on varoitus. Mene vaan. Vasen loiva 6, oikein nopee 8. Ei se on täällä vasta sen varoitus. Oho. Katoppa. Nyt pitää 120. Vasen K pitkä 380. Oikea eri 100. Eli oikea eri 100. Vasen loiva 8. Vasen plus 8. Oikea M hämää 8. Vasen plus 100. Vasen loiva 100. Oikea loiva 8. Vasen plus 150. Oikea plus pitkä 6. Vasen plus 100. Vasen plus 4. Oikea eri 2. Vasen hidas risteys. Vielä vähän. Sieltä vasen hidas risteys. Vetä vaan, vetä vaan. 8. Vasen eri 61. Vasen loiva 4. Oikea loiva pitkä 100. Oikea eri pitkä kirraa 2. Lyhyt vasen eri 2. Oikea plus 2. Vasen plus 6.
Vasen loiva ja oikea loiva. Ja vasen loiva ja oikea +4. Vasen M älä. 3. Oikea plus 120. Oikea M älä 2. Siitä. Vasen loiva 6. Oikea +2. Vasen eri 2. Oikea loiva 7. Oikea +2. Vasen M. Aukee 200. Vasen loiva 3. Oikea loiva pitkä kirraa vähän. 3. Vasen täys 101. Oikea loiva 6. Vasen loiva pitkä 2. Oikea hidas risteys älä. Sieltä kääntyy. 100. Oikea loiva 4. Vasen plus pitkä 2. Vasen M 3. Sieltä. Oikea +2. Lyhyt vasen eri yli 121. Oikea loiva pitkä 121. Huomio. Vasen eri jatkuu vasen nopea yli 3. Sieltä nopea. Oikea M. Oikea M4. Oikea plus pitkä lopussa yli 180. Vasen eri pirun pitkä 2. Oikea +3. Vasen loiva 2. Vasen loiva 3. Huomio oikea eri yli hämää 8. Kääntää vaan sit. Oikea +300. Oho, oikea plus yli 100. Vasen loiva 5, vasen K-risteys, älä. Vetoja. 101. Vasen täys 140. Vasen loiva pitkä yli 8. Oikea loiva pitkä 251. Vasen loiva 6. Vasen loiva 2. Oikea eri pitkä 120. Tuossa on vasen loiva 2. Oikea eri pitkä. Vetoja vaan. Oikea plus yli 261. Vasen eri 101. Vasen loiva 6. Vasen +3. Oikea loiva 251. Oikea eri 4. Vasen +2. Oikea nopea risteys älä. Sieltä kääntyy. Vähän meni yli taajama nopeasti. 120. Vasen plus yli 6. Oikea eri 130. Oikea tosi hidas risteys älä. Ja vasen loiva. 4. Vasen K älä. 141. Oikea M yli 5. Oikea loiva 4. Vasen K älä 4. Oikea K pitkä 4. Vasen nopea älä 6. Vasen M yli 3. Oikea eri älä 121. Assulle. Oikea hidas risteys älä.
380. Oikee ML 140. Vasen eri 180. Vasen M 141 ja kolmio on taas. Mikä homma? Aha, oikee eri kirraa 6. Vasen eri 6. Oikee plus 6. Oikee plus 320. Vasen eri 6. Oikee eri 240. Ne vaan. Jarru oikee plus 3. Vasen nopea risteys älä. 100. Ne vaan. Oikee eri 3. Vasen eri pitkä. 100. Vasen eri pitkä 5. Oikee plus 6. Vasen loiva pitkä 5. Oikee täys 121. Oikee loiva 7. Vasen täys 8. Oikee loiva 120. Vasen loiva 5. Oikee täys 8. Vasen loiva 4. Oikee plus 150. Oikee loiva 2. Vasen loiva 8. Vasen loiva 240. Piilosta vasen takaristeys 140. Vasen K-risteys 5. Tosta siitä. Vasen täys yli 151. Oikee M 120. Oikee hidas risteys 4. Vasen eri pitkä kirraa vähän 6. Siitä kiristyy. Vasen täys 6. Oikee täys 8. Oikee plus 4. Oikee plus 3. Vasen loiva 4. Lyhyt oikee eri yli 2. Vasen eri älä 3. Oikee M2. Vasen plus älä 4. Vasen M 6. M. Oikee M ja vasen plus 3. Oikee eri yli 220. Mene vaan. Vasen eri 2. Oikee eri yli 4. Huomio. Vasen nopea pitkä tulee sitten. Sieltä vasen nopea pitkä ja oikee hidas. 2. Oikee täys 600. Oikee nopea yli 4. Vasen plus 6. Vasen eri 3. Oikee loiva 4. Vasen plus 2. Oikee loiva 6.
plus yli 8. Maali oikein täys 300. Kahdeksan. Oikein oleva pitkä 6. Oikein täys 120. Oikein eri 8. Vasen plus 6. Vasen täys 4. Oikein loiva 161. Vasen loiva 2. Oikein plus 6. Oikein plus älä 100. Vasen täys 6. Oikein eri pitkä 1. Vasen tosi hidas risteys. 6-1. Älä puhuta sinne ojaan. Ja sitten rauha. Oikein M pitkä 2. Vasen nopea 4. Oikein nopea 4. Vasen nopea 4. Oikein K-risteys 2. Oikein nopea risteys. Ja vasen takaa risteys. 6. Oikein loiva pitkä 8. Vasen M 8. Oikein nopea 2. Vasen loiva